Hurrei kaikille, taas on TCP täällä ja tämä on NHL 18 Franchise Mode. Lähdetään kautta tarpomaan eteenpäin viime jaksossa pre-season. Ja tähän jaksoon pitäisi taas päivittää ja ylläpitää heti alkuun jotain. Mutta mitä me päivitetään ja ylläpidetään? Täällä ei ole mitään. Se on se... Mä en tiedä miten toi käytännössä menee. Mä voin näyttää sen täältä. Päivitä ja ylläpidä tasossa. Täällä on se alin. Itse asiassa se ei oo edes tässä. Se ei oo tässä, vaan se on täällä fanien tyytyväisyydessäköhän se oli. Joo, tyytyväisyys areenan tasoon. Sitä pitää päivittää, niin 26%. Ja se pitäis päivittää, mutta sitä ei pystytä nyt kumminkaan sit päivittää. Hintoja voitais asettaa. Me voitais tietysti sillä lailla päivittää ja ylläpitää, että me voitais upgradea. Parkkipaikathan me ollaan jo upgradeattu. Näitä paikkoja ei pystytä ja näitä ei voida upgradea nyt, mutta periaatteessahan me toi... Me pystytäis päivittää toi kioski. Minkähän verran se kestäs? 12 päivää. No ei paha. Ei paha. Päivitetään sen, niin saadaan vähän sen joukkueelle paremmaksi noita juttuja. Ja tänään me aloitetaan meidän kausi Vegas Golden Knightsia vastaan. Jos käydään katsomassa meidän kokoonpanoja. Tatar, Donald, Grabner, Ykkönen, Zucker, Tierney, Järnkrook, Helm, Beagle, McKinn, Mattis, Ziegel ja Russell toi neloskenttä sit. Ja puolustuspuolella Martinez, Vatanen, McQuaid, Weidrich, Kudas, Braut. Ja totta kai sit kun mennään tonne maalivahtiosastolle. Tää antais, että Korppari aloittais meidän maalilla. Ja Mike Smith kakkosena. Annetaan ton mennä noin ja... Mä käyn itse asiassa toi asetuksia vähän muuttaa, niin palataan asialle, kun aloitetaan toi ensimmäinen matsi. No niin, kävin vähän muuttele sieltä noita asetuksia, loukkaantumisia ja sun muuta. Niin siihen meni vähän aikaa. Ja kuten huomaatte täältä, meidän preseason näyttää vähän erilaiselta, mitä viime jaksossa. Se johtuu siitä, että viime jaksossa mä simuloitin tänne 8. päivään. Mä jätin pelin siihen ja lähin kiireellä tekemään jotain muuta ja mun kone oli mennyt virransaista tilaan ja en sit ollut tallentanut, mä joudun preseasonin pelaa uudelleen, mut muuten kaikki on ihan samalla tavalla, ainoastaan tuo preseason meni pikkasen eri tavalla kuin mitä normaalisti. Mut lähdetään liikenteeseen siitä, että simuloidaan ensimmäinen kuukausi, katsotaan miten meillä lähtee pelit käyntiin. Vegas Golden Knights sieltä hienosti 5-3 voitto. Islandersissa 7-6 vierasvoitto. Kingsin vieraissa ja Prautti on murtunut vasen kyynärpää arvion mukaan pelikunnassa marraskuussa. Nyt on jo heti pitkä loukkaantuminen Dalton Prout ja meidän puolustajista yksi on poissa joukosta. Ja arvatkaapa vaan, onko meillä ylhäällä puolustajaa. Ei. Katsotaan tuolta kokoonpano muutoksiin. Kokoonpano muutoksiin. Ok. Meidän tarvitsee nostaa ylös marraskuulle asti loukkaantunut, niin mä luulen, että siihen voidaan nostaa ihan hyvinkin. Joku Dodgin olisi varmaan se oleellisin. Falkia ei voida nostaa, kun sit se joudutaan pitää ylhäällä. Dodgin olisi hyvä. Tai, no en Liljegreniä ehkä. Mä nostan Dodginin ylös. Muokataan nyt ketjuja. Otetaan sen Dodgin sinne pelaavaan kokoonpanoon. Korvaa kaikissa kentissä. Noin. Kudas Dodgin on nyt se kolmas pari. Dodgin on itse asiassa ihan hyvä. 23-vuotias top 6 keskitason puolustaja, puolustava puolustaja vielä, mitä me tarvitaan. Lähdetään jatkaa. Kingsistäkin otetaan voitto. Pelataan kotimatsi Avalancesta voitto. Sitten
Carolina on ensimmäinen, joka pystyy meidät voittamaan. No niin. McQuaid on nyt loukkaantunut. Sehän hyvä. Ja taas yllätys, yllätys, puolustaja. Mä nyt en kattonut, koska se on palaa takaisin. Nyt meillä ei ole liikaa noita kenttäpelaajia. Mä luulen, että me otetaan vilttiketjusta. Ei Jeesus. Tää on just tätä. Sitten kun joku loukkaantuu, niin sitten ne on kaikki samalta pelipaikalta. Ei se mitään, me nostetaan tuolta Radko Kudas pelaamaan. Itse asiassa me tehdään niin, että mä pistän Kudaksen vilttiin. Otan tohon noin sit korvaa kaikissa kentissä. Ja Vatanen pelaa kahdessa. Itse asiassa ei. Niin jos mä laitan Vatasen pelaa kahdessa kentässä. Itse asiassa Kudas saa pelata tossakin. Otetaan sen ketjun muokkaamisen. Mikä siellä on mukaan vielä? Erikoistilanne. Alivoima. Ai jo Kudas ei voi itsensä kanssa pelata parina. No siihen otetaan... Otetaan Vata. Ei, Vatasta otetaan. Otetaan Vieri. Häh? No mikä se mukaan vielä? Aivan. Voidaan nostaa. Otetaan Jaskin pelaavaan kokoonpano. Noin. Sieltä Montrealista rankkarin voittoa. Miten Devilsia vastaan? Ette oo tosissanne oikeesti. Mä pistin loukkaantumiset 8 vai 9. Ja meillä on 3 puolustajaa loukkaantunut. Ja kaikki palaa vasta marraskuussa. Oi, oi, oi. Ei vaan pysty. Ei vaan käytännössä pysty. Meillä on 4 pakkia. No me tehdään nyt kylmän viileesti niin, että mä siirrän vilttiin Kudaksen. Dodgin ottaa paikkansa tossa ja Kudas tulee tonne. Ja Kruger. Jaskin. Saavat pelata siellä viimeisessä pakkiparissa. Se kostautuu heti Tampa Bay ottaa rankkarin voiton. Arizona pystytään voittamaan vieraissa kuun loppuun. Meiltä aika hyvä kuu. 7-1-1. Ensimmäinen kuukaus. Mut sit pikkuhiljaa saisi alkaa marraskuussa tulemaan noita kavereita takaisin. Se mulla on tohon puolen kuuhun. St. Louisia vasta hyvä. Vatanen voi palata kokoonpanoon. Jaskin siirretään vilttiin. Kudas siirretään vilttiin. Ja tohon Vatanen. Ja Kudas tulee tonne. Sitten voitais varmaan katsoa vähän noita erikoismarttineet. Vatanen pelaa nyt 2 ylivoimassa, ei voi. Otetaan Kudas tohon. Meni väärältä puolelta. Ylivoimassa Vatanen pelaa edelleen kaikissa. Kudas tohon. Alivoimaa Marttinen. Vatanen ei voi pelaa tuolla. Kudas. Se noin voidaan vielä kääntää toisin päin.
kolmen vihen alivoimaa. Vatanen pelaa joka kentässä. Vatanen ei pelaa alivoimaa. Se on ihan selkeä. Vairihi tulee tohon. Vatanen on ihan liian hyökkäävä. Ihan liian hyökkäävä pakki. Pakki ylivoimaan. Ylivoima kuin alivoimaa. Tänään sanoo, että se on joka parissa. No. Ehkä se siitä. St. Louisista 5-2 hieno voitto. Philadelphialle hävitään. Promoottelu Vancouveria vastaan. Tärkeä voitto olisi sieltä ollut otettavissa. OHL:ssä on niin paljon pelaajia. Mä en tiedä. VHL. Pistetään tuonne hyökkäjät ja 6 viikkoa. Columbus nyt pitää kääntää kelkka. Ei, Columbus vie matsin. Promoottelu Bostonia vastaan. Siellä hieno 3-2 voitto. Winnipeg vieraista ja Patrick Laine vastaan. Nyt on Brauttikin palannut kokoonpanoon, mikä on äärettömän hyvä. Hyvä asia, saadaan toi Kryger tuolta vilttiin ja Braut kentälle. Dodgin pelaa varmaan ihan hyvin tossa. -3 tosin. Joudutaan varmaan jossain vaiheessa katsoa kentällisen uudestaan. Winnipegille rankkari. Nyt nää palaa kaikki sitten. Muokataan kenttiä. Siirretään se Dodgin sieltä vilttiin. Ja McQuaid korvataan kaikissa kentissä. Katsotaan erikoistilanteet. Vatanen, Martinez, Kudas, Weinrich. Otetaan tohon tilalle McQuaid. Kudaksen kanssa. Kudas on hyvä. Sanoisin, että se on varmaan ihan hyvä tossa. Täällä Vatanen, Martinez, Kudas, Weinrich, joo. Miten sitä Weinrich on pelannut? Aika heikosti. Otetaan se McQuaid sinne. Alivoimaa. Miten se Brautti? Jos Brautti pelaa alivoimaa. Puolustavana puolustajana, joo. McQuaid, Martinez, Kudas on sitten toi ykköspari. Kolmen miehen Kudas, McQuaid ja Martinez, Braut. Mä luulen näin. No noita ei tarvi. Jes. Mennään näillä, kunnes taas joku loukkaantuu. Detroitia vastaan vieras. Noniin. Kertokaapa te, joilla tää peli myös on, että miten paljon teillä loukkaantuu porukkaa ja missä kohtaa teillä se slideri on siinä loukkaantumista. Mulla taitaa olla 9. Pitäisikö laskea alaspäin? Mut puoleen kuukauteen on mennyt ihan hyvin. Mitä nyt noi loukkaantumiset vähän sotkee. Tää on tietysti vähän hankalampi kuukaus. Nashvillestä haetaan kumminkin 2-1 voitto. Chicago vieressä maalin tappio. Jatkoajalle kun noin saadaan käännettyä. Samaten Pittsburgh-matsi, niin ois parempi. Dallasista saadaan voitto 4-1 lukemin. Minnesota vieressä ja sen suomalaiset. Rankkarin voitto, hieno homma. Washington 3-1 vieras tappio. Ja promoottelu kuu loppuun Torontoon vastaan. Pystytäänkö? Okei. Okay. No, sieltä vielä 3-1 tappio. Eli meillä ollaan ensimmäiset 2 kuukautta 14-10. Ei mun mielestä olla huonosti pelattu. Katsotaan vähän sarjataulukkoa. No, me ollaan toisena tällä hetkellä meidän divisioonassa. Chicago Blackhawksin takana. Winnipeg Jetsinä kolmantena. Dallas ja St. Louis villikortti paikoilla.
Minnesota, Colorado, Nashville sinne perässä. Eli kausi on alkanut ihan hyvin. 50% about, pikkasen yli on toi pistekeskiarvo 30% 14 matsiin. 75 tehtyä maalia on divisionan kärki. 3 maalia ottelua kohde. Päästetään vähän liikaa mun makuun. 69 maalia 30 otteluun. Se on semmonen karvan alta 3. Ylivoimaprosentti 17. Ei. Se pitäisi olla siellä 20. Alivoima on ihan hyvä, 80%. Ihan kohtuullisesti. Ja sama saldo on vieraissa ja kotona, 7-4-1 molemmissa. Viimeiset 10 pikkasen heikommin, 5-4-1. Mut ihan hyvin on lähtenyt. Jason Zucker on paras pistemies tällä haavaa meillä. 19%. Thomas Tatar oli hyvä hankinta sit näköjään. Myös 19%. Donald ykköskentän sentterinä 18. Järnkruuk kakkoskentä oikea laita siellä 17. Grabner 16%. Martinez paras puolustaja 15 pojolla. Zingel neloskentän sentterinä 14%. Aika kovaa. Beagle kolmoskentän sentterinä kans 14%. Matthias McGill. Vatanen 11 syöttöä. Ei vielä maalitiliä auki, mutta on 3 matsia vähemmän pelannut kuin muut. Se varmaan vaikuttaa jonkun verran. Mites toi meidän plus-miinus tilasto, jos katsotaan? Martinez plus 9, Kudas plus 6, Russell plus 6. Ihan ok. Sitten jos käydään kurkkaan vielä maalivahit. Smith pelannut 20 matsia, 12 voittoa, 7 häviöä. Vatasella 5 matsia, 2-2-1. Molemmat päälle 90 torjuntaprosenteilla, ei nolla pelejä vielä. Päästettyjen maalien keskiarvo on siellä 3, mikä on meillä se keskiarvo. Eli ihan hyvin on tää kaus lähtenyt käyntiin. Ja kuten mä edellisessä ottelussa tai videossakin sanoin, niin mä tykkään tästä uusitusta päävalikosta. Tässä näkee parhaan pistemiehen, tässä näkee sijoituksen, tässä näkee tuon yleiskatsauksen, mitä tehdään. Rahaa ja kalenteri tossa vielä. Seuraavana on San Jose Sark vastassa. Lähdetään jatkamaan matkaa. Pelataan tää joulukuu vielä tähän näin, ja siihen on sit hyvä tää video päättää. Aloitetaan sillä, että Dalton Brautti tulee takaisin jälleen kerran meidän puolustukseen. Miten toi Dodgin on pelannut? 1+1-4. Miten Braut on pelannut? 0+1-2. Otetaan se Brautti takaisin. Katsotaan, miten tää lähtee. San Jose vieraissa. Tää on vähän samaa kuin meillä oli viime kaudella, oli se Matthew Tkachuk niminen ongelma Calgaryssä, niin nyt on sama homma loukkaantumisen perään. San Jose voitetaan vieressä, mutta Anaheim hävitään kotona ja Calgary vieraissa, Ottava vieraissa. Joulukuu näyttää taas parhaat puolensa meille. Nyt ollaan 4 ottelun tappioputkessa. Rangersia vastaan pystytään se pikkasen kääntämään sieltä. 5-4 jatkoaikavoitto. Tai rankkarivoitto ja sen perään Buffalo kotona kaatuu 3-0. Kykyjen estiäkin vielä palailee asialle. Mä en oikein tiedä, mitä me täältä voitais etsiä. Me ollaan katsottu hyökkääjiä nyt noista paikoista. Me tarvitaan jonkun verran puolustajia myöskin. Katsotaan täältä puolustajat. 6 viikkoa. Golden Knights kaatuu vieraissa 3-2. Rankkarivoitto myös Islandersista, Kingsista 4-2 takkiin. Jatketaan meidän sitä Brauttia nyt tähän kulloppuun ota kentälle. Colorado 5-2 voitto, hyvä. Rankkarivoitto Calgarystä ja Montreal vielä viimeisenä. 2-1 tappio, joten meidän saldo 21-16.
mä sanoisin, että tulokasjoukkueelle aika hyvä saldo tällä hetkellä. Käydään tuolla päivittelemässä myymälään voidaan... pitäisköhän mun päivittää? Pitäis. 17 päivää. Päivitetään se. Saadaan ne kakkostasolle kaikki. Kaikki myöskin. Ja seuraavassa jaksossa lähdetään tuohon tammikuun kimppuun. Mä en nytten sinne mene. Mene vielä. Edelleen ollaan oman divisionan kakkosena. Chicagon perässä. Pisteen verran vaan. St. Louis kolmantena, Winnipeg, Dallas edelleen villikorttipaikoilla. Colorado Avalanche, Minnesota ja Nashville. Viime kauden tuhkimotarina ei sitten ole saamassa jatkoa Nashvillen puolelta, vaan on siellä divisiona hännillä. Edelleen, no pikkasen on tullut tuo pisteprosentti alas. Nolla alle 60, mitä se oli viimeksi vähän päälle. 108 maalia edelleen divisioonan kärki, 2.9. Pikkasen on siinäkin tultu alaspäin, ei olla enää ihan saa kolmessa. Päästettyjen maalien keskiarvo on vaan pysynyt tuossa karvan alle kolmessa, mikä on huono. Pitäisi saada pikkasen vielä alaspäin. Ylivoimaprosentti on taas sitten parantunut. Ylivoima tuntuu toimivan, 22 pinnaa on kärkeä. Toisiksi paras divisioonassa vaan Colorado on paremmalla prosentilla. Ja alivoima 81.4 on divisioonan kärkeä, mikä on ihan odotettua ihan siihenkin nähdä, että minkälaisia pelaajia meillä on. Kotisaldo 10 ja 8, vieraissa 11 ja 8, eli aika tasainen. Viimeiset 4, 6 ja 4, mikä on divisioonan paras muutaman muun joukkueen kanssa. Se on tuo joulukuu aina semmonen hankala paikka. Sitten jos katsotaan koko liigan osalta, katsotaan läntinen konferenssi. Ollaan neljäntenä tällä hetkellä. Ducks, Blackhawks, Kings siinä meidän edellä. Kings varsinkin semmonen, minkä kanssa on ollut vääntöä jo tällä kaudella pari ottelun verran. Mut ihan tossa taistelussa ollaan, no ehkä ei olla ihan siinä konferenssin kärkipaikasta taistelussa, Ducks on sen verran edellä. Miten sitten tuo koko liigan presidenttitrofista, no Ducks on siellä kärjessä kans. Me ollaan koko liigan tilastossa tällä hetkellä. Miksi mä nyt en löydä meitä? Siis kun me ei olla tässä. Me ollaan neljäntenä toista. Jos jotain yllätystä hakee, niin ehkä pienoinen on Columbus ja Florida tuolla ihan kärkikamppailuissa. Muuten aika lailla odotettuja joukkueita. Ehkä jopa tuo Detroitin 13 sija on pienoinen yllätys siihen nähden, minkälainen joukkue heillä on tällä hetkellä kasassa. Missäs me ollaan? Me ollaan keskisessä joukossa, koska se oli se ainut, mihin se oli mahdollista laittaa. Jason Zucker jatkaa vielä meidän pistepörssin kärjessä 32 pinnaa 3-7 otteluun. 17 maalia, paras maalintekijä myöskin. Eli se alleviivaa sitä, että se oli oikea valinta sieltä Minnesotasta ottaa. Tosiaan tuossa Kihon videoon laitoin kommenttiakin, että multa meni koko Jonas Brodin sieltä ihan kokonaan ohi puolustajista. Kun mä ton Zuckerin näin, niin mä ajattelin, että se on se selkeä valinta, mutta se olisi Brodini ollut. Mutta me taas sitten otettiin tuo Alec Martinez Los Angelesista, mikä oli ehkä se overalliltaan koko draftin kovimpia pelaajia. Ei sitä meillä vielä pisteiden valossa ole esittänyt. On Vatasen kanssa meidän parhaita pelaajia. Zucker tosiaan paras 32. Donaldi on ollut positiivinen yllätys siinä ykköskentän centerin paikalla. 30 pinnaa. Thomas Tatar. Ihan hyvä, 10+17, 27 pinnaa. Jan Kruukki ihan ok, Grabner ihan ok. Piikolo on yllättänyt, kolmoskentän sentteri on siellä 23 pinnassa, mikä on ihan hyvä. Martinez, Vatanen, meidän parhaat puolustajat. Zingel on pikkasen tipahtanut, mutta neloskentän sentteri, se peliaikakin on ihan pikkasen eri kuin mitä noilla normaali jätkillä. Darren Helm alivoiman vastuussa kertoo toi, että 15 pinnaa niin on nollilla,
se tekeekin tärkeää työtä sieltä. Russell on ollut ihan hyvä. Tierney pienoinen pettymys. Ehkä Dodgin on pelannut hyviä otteluita, kun on ollut kentällä. McQuaid -10, Vierio -13 on nyt pahimpia epäonnistujia. Ja Kruger yksi syöttöpiste pakin paikalta on aika kovaa saavutus, kun toi Prautti ei nyt tähän oikein pysyä kuosissa, niin siellä on jouduttu pahimmillaan käyttää Krygeria ja Jaskinia pakkiparina. Ja Ratko Kudas on myöskin pelannut ihan ok. Onko 37 ottelua, ei mitään näkyvää siellä kentällä, mutta ihan hyvin on kaveri pärjännyt. Maalivahti puolella on vähän tasoittunut, Smith 29 matsia, Korpisalo 10. 17-10-1, Korpisalo 4-5-1, eli Korpisalo on pikkasen dropannut siitä, ja mä en tiedä, pitäisikö jopa antaa yksi kuukausi kokonaan tuolle Korpisalolle pelejä ja Smithille vähän lepoaikaa. Ehkä tuo tammikuu ei ole kumminkaan semmonen kuukausi, mihin sitä kannattaisi laittaa. Smith on kumminkin selkeästi meidän ykkösmaalivahti, mutta tuo Korpisalon kehittymisen kannalta joku siellä Kihon videossa laitto kommenttia, että Korpisalo AHL:n kaudeksi kehittymään. Se olisi varmaan meillekin ollut, jos meillä olisi toinen kaveri nostaa tuohon ylös, niin Korpisalo totta kai olisi AHL:n kannattanut laittaa kehittymään. Katsotaan muuten pistet koko liigan osalta tilasto, miksi mä menen väärään suuntaan. Koko liiga. Dallasin Jamie Benn ykkösenä 41%, Philadelphia Voracek kakkosena 40%, Stamkos, Patrick Kane, Claude Giroux, Tyler Seguin. Andrei Palato aika yllätys, Tampa Bayn pelaaja siellä pistepörsin kärkipaikoilla. John Tavares, Taylor Hall, Jevgeni Malkin, Wayne Simmons, Kessel, Tarasenko myöskin siellä. Mistä löytyy ensimmäinen suomalainen? Justin Falk, aika selkeästi varmaan, no en tiedä miten selkeästi, mutta paras puolustaja siellä pistepörssistä. Ensimmäinen suomalainen löytyy, mistä löytyy, kuka on? Itse asiassa meidän Zuckerkin on yllättävän korkealla, 32%. Ei tossa nyt paljon ole, se on siellä 30 kieppeissä. Parempi kumminkin kuin yksikään suomalainen ja parempi kuin Auston Matthews. Shafley on tossa, Panarin, pelaako Panarin muuten, joo, pelaa Kolumbuksessa. Shattenkirk, Daudi, Ovechkinkin on huonompi kuin meidän Suikker. Jaakar, mihinkä Jaakar on löytänyt tiensä? Onks toi Devils? Onks se New Jersey Devils? Taitaa olla. Mä en tosta logosta osaa sanoa, mutta se näytäisi tästä Devilsin logolta. Mitch Marner, Barkov! Shaza Barkov siellä, 37 peliä, 8+20, 2.30%. Ei se nyt ole huonoa Barkoville ottoi. Siinä heti imussa on meidän sentteri Dunout, eli ihan hyvä. Hyvin on toi meidän kaus lähtenyt käyntiin ja ihan oikeanlaisia pelaajia sit loppuviimein. Viime me sieltä vissiin napattiin tosta laajennusdraftista. Mutta jälleen kerran painakaa peukkua, tykätkää videosta, tilatkaa kanava. Jos ootte uusia, käykää tsekkaa myös Kihon franchise mode. Sillä kans se laajennusjoukkue, mutta se on Miamin puolella, kun me ollaan siellä Honolulun lämmössä Havaijilla. Niin pikkasen erilaiset lähtökohdat, mutta sama tavoite molemmilla, voittaa se Stanley Cup ihan ihka omalla joukkueella. Mutta me palataan asiaan seuraavan jakson tiimoilta. Se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!